kun kulkuväylällä Suomenlahden laivamme keinuvi aalloilla. 8,3 asteen itäisen pituuden vaiheilla. 8,3 asteen itäisen pituuden vaiheilla. Luo silloin katseesi etelähän, taivahan rannoille kauaksi, niin takaa mahtavain maininkien, siintävi saaremme seiskari. Niin takaa mahtavain maininkien, siintävi saaremme seiskari. Saaren länsiranta on kivistä louhikkoa, jonka lomissa yksinäisiä petäjiä kasvaa. Lounaisrannalla ovat saaren 3 kylää, jotka nykyään muodostavat kokonaisuuden. Pienet, sievät asunnot kohoutuvat täällä kiemurtelevien kujien varsilla. Väestötiheys on saarella suurempi kuin missään muussa Suomen maalaiskunnassa, keskimäärin 200 henkeä neliökilometriä kohden. Kaikkiaan asuu saarella vähän yli 800 henkeä, jotenkin saman verran kuin Suursaarella, joka on melkoista isompi. Kun tämän kirjoittaja ynnä useat papit heinäkuun 16. päivänä saapuivat Seiskariin, oli saaren väestöä 100 määrin saapunut Pohjoisrannalle vastaanottamaan. Tunsi olevansa sydämellisesti tervetullut. Ensin taivallettiin 2 kilometriä kaunista metsätietä. Mielenkiintoa lisäsivät useat 10 2,5 juoksevat hyljekoirat. Kun vielä oli kuljettu 2 kilometriä kylän läpi, saavuttiin Pappila kansakouluun, jossa oli mitä vieraanvaraisin kohtelu. Täällä ei tarvitse vastata tuota karkeata kysymystä. Mitäs haet, ja sopimatoin olisikin, täällä kun usein saadaan nähdä vieraita, joilla ei muuta tarkoitusta ole taloon tulollaan, kuin päälleen suojan hakeminen. Jos olet jonkun puutteessa, poistavat nämä sen mielellään, sillä itsekin ovat olleet tarpeessa matkoillansa. Anomasi saat kohta, jos vaan on talossa, jospa kylässäkään. Mitäs havaitset? Puhtauden olevan yleisen, ainoastaan harvalla naisella likaisen hunnun, pesemättömät vaatteet ja nuhrautuneet kasvot. Miehet ovat samate puhtaat. Näkemäsi todistaa siisteyden ja puhtauden paljon yleisemmän täällä olevan kuin useimmassa paikassa Suomen mantereella. Tämän nähtyäsi rupeat silmäilemään sivistyksensä kohtaa, josta et suinkaan heti voi mitään pahentavaa sanoa, sillä kaikki puheensa ja käytöksensä, josta tuomittava on, näyttävät erittäin siveältä. Merimies ja merinainen on seiskarilainen ennen kaikkea, rohkea ja pelkäämätön. Vierastaan kohtaan hän on sangen vieraanvarainen ja harvinaisen ystävällinen. Ahkera hän on ja yrittelevä. Maailmaa kulkiessaan on hän nähnyt yhtä ja toista. Paljon hän tietää, kun joudut hänen kanssaan juttusille. Kyllä manterelainen rahvaan mies jääpi seiskarilaiseen nähden takapajulle. Itsetietoinen hän on. Pian innostuu asioille, mutta saattaa kyllästyäkin. Ollaan meren aallon kaltaisia. Sen pintapuolisuus ja huikentelevaisuus näkyy asukkaissakin. Mutta niin kuin meri on syvemmältä tyyni ja rauhallinen, on saarelainenkin perustuksiltaan järkkymätön. Ja kerran kävin vielä siitä, kun siellä oli Seiskarissa sellainen tapa, että istuttiin simunaa. Että siellä kävi aina tytöt ja pojat ja naiset ja miehet ja kaikki kävivät noin niin kuin etsivät oman sakkiin, että kävivät istumassa simunaa. Ja sitten minulla oli tämä Rytkölän lailla kaveri ja me mentiin sitten kahdekin istumaan simunaa. Mutta annes olla, pojat tulivatkin koputtamaan, meillä oli suurkorillinen munkki paistettu ja pantiin, kun siinä talossa oli semmoinen pikkuinen vauva. Ja oli vanna siinä keittiön naulassa. No me kun saatiin ne munkit paistettua, niin
me pistettiin sinne vannaa. Vanna oli nurinpäin seinässä ja me pistettiin siihen vannaa sitten ne munkit. No pojat tuli koputtamaan, että he tahtoi tulla Simunan katsojia, Simunan istujaisia katsomaan. No sitten sen mun kaverin, kun me siellä asuttiin siellä, tai oltiin siellä heidän keittiössä, niin sen kaverin isä tuli ja sanoi, no on tää nää Simunan istujat, etteivät lase poikia katsomaakaan. No me laskettiin sitten ne pojat katsomaan, me pistettiin jälleen ovi kiinni. Mutta sitten tuli 2 poikaa, Rytkölän Arvi ja Torikka Teodor, tulivat sinne ja meillä oli ovi kiinni, me pantiin vaistomaisesti ovi kiinni, vaikka meillä oli toiset pojat sisässä ja siellä oli paljon poikia. Niin no se Rytkölä Antto täältä taas tulee sanomaan, että no on se ihminen, että toiset pojat on sisässä ja toiset pojat on ulkopuolella. No me kun lastin Teodor ja Arvi sit sisään, niin toiset pojat huomauttivat, että vannassa on munkit. Mutta sillä pojat ottivat munkkikorin ja läksivät. Mutta sitten käytiin nuotalla. Siellä oli niin suuressa mittakaavassa se nuottakalastus. Siellä oli ainakin 30 nuottaa oli yhtä aikaa ulkona merellä. Taas oli naiset miesten rinnalla siellä ja joka nuotassa oli 12 nuottamiestä. Ja ajatella, kun 30 nuottaa oli jo ulkona, niin siinä oli sakkia paljon. Ja sitten kun ne nuotat tuli siihen saattimelle ja kaloja nousi siihen, niin siellä oli niin paljon niitä kalanostajia. Sieltä tuli Inkeripuolelta ja täältä Suomen puolelta. Ja niin ilman muuta, niin kyllä siellä ainakin 100 hevosta juoksi yhtä aikaa. Siellä sitten kun tavallisesti oli aina silloin, kun nuotta nousi ylös, että kalat oli näkyvissä, niin sitten nostettiin semmoinen pitkä riuku pystyyn ja sutti päässä, että hevoset, jos olivat kaukempaa kalanostajat tuolle, niin ne tiesivät, että siellä on taas yksi nuotta yllään. Niin ne ajoi sitten kilpaa ne hevoset siellä niin paljon. Niitä oli hauska katsoa ja niistä tuli kauniita valokuvia ja kaikki. No kun eihän ne päässyt liki saatinta. Ne piti olla eteenpäin ne hevoset, kun niitä oli niin paljon, ettei se painannut se jää. Ei se jää aina ollut niin vahva. Niin, eihän niitä ollut lupa tulla tietysti. Ne oli tuolla 4-50 metrin päästä tietysti semmoinen lauma, sanotaan, kun nyt oli jo useampia kymmeniä hevosia, niin siinä piti olla vahva jää ennen kuin siinä olisi päässyt ihan lähellä. Mutta yksi kerrallaan sitten peruutettiin se hevosenreki siihen ja siihen sitten heitettiin ne kalat haavin kanssa sieltä nuotaperästä. Ja se kun oli taas täynnä niin pois ja toinen reki taas siihen. Minäkin muistan, kun yksi kerta 26 rekikuormaa mätettiin yhdestä nuotan perästä, että siinä oli sitten jo silakka poikineen. Ja niitä oli 21 nuottaa siis siellä. Ja kai joka helvetin haili. Niin paljon kuulhaa ja annettiin miehiin, ettei rukoveli vai että hyvät miehet pankaa tehdä retkestä. No mihin näitä pannaan? Ottakaa niin paljon kuin annetaan. Joo, et saa pois näitä, ettei ole näitä jääliettä. Yhdenkin miehen, niin justis kun läksi menemään saattimet pois, niin silloin kaplaat meni poikki ja reki meni lyttyyn. Sitten piti vaan tuo seiskarista uusi reki, että pääsi menemään pois kotiin. Joo. Joo, inkeriläistä ne tavallisesti oli ne suurimmat osat kai ne ostajat aina. Pitääkö se paikkaansa, kun sanotaan, että jos kastoi ensin kättiin se avantoon, niin sitten ei palentanut niin kovasti? Kyllä se paikkaan pitää. Kyllä se ensin palensi kovasti tietysti, kun otat kintaasta pois paleat kädet, mutta ne kun pantiin vetteen ja ensin alkoi palentaa, mutta sitten täytyi hieroa. Ja taas siinä, kun päästettiin kaloja pois ja siinä kylmässä veessä, niin se turposi ne kädet tai käethän se meillä turposi, ei meillä ollut kädet siellä. Ja sitten lumessa hierottiin, jos ketä oikein kovasti palesi, niin pantiin lunta kätteen ja hierottiin siinä. Ja ne turposi, ei siitä pahentunut.
Sitten lyötiin selkään. Lyötiin noin olkapäihin vaan lujasti, ja että se veri kiersi hyvin ja se tottui niin, että ei sitä olisi uskonutkaan semmoinen kukaan. Nyt ei ole itse ollut kalastamassa, että siihenkin tottuu. Semmoinen lumihuure jääty tuohon käden päällekin ja ei se vaan palentanut. Niin. Ja Kyllähän niitä palens, mutta se hakkaaminen, se sitten tietysti se veri kiersi ja sitten taas ne kuumeni jälleen. No, kyllähän niitä aina palensi. Kyllä nyt hiukan palens, mutta niitä oli sellaisia vahvakäsisikin, ettei niitä palentanut. Ja ne vaan kärsi sen pikkupalentamisen, ei se ollut mitään. Onko teille jäänyt sellainen mielikuva, että voi kun siellä jäällä paleli aina? Eihän sitä kukaan ajatellutkaan sellaista. Se oli niin kuin luonnonlaki, että kun kylmä ja tuulee, niin silloin palelee. Ja sen jälkeen täytyy laittaa kamppeita päälle. Mutta kyllähän ne nyt sisään meni jäästä monta kertaa, kun ne tuli taas ylös sitten pois. Kävi ja meillä yhtä talven silviisi, kun jäällä mentiin verkoille. Meitä oli 3 poikaa ja vuottiin kaikki yhtä aikaa, kun rinnattain mentiin. Mutta minulla oli onneksi, kun minulla oli se salko, muittosalko, niin minä jäin sen päälle istumaan. Menivät kaulaan myöt mielenpäin, kun näin kainaloin. Mä putosin. Voishan kaikki sitten päästiin taas ylös ja sitten ei muuta kuin jää päälle ja muserrettiin vaatteet puhtaan se koko päivää. Me oltiin verkoilla vielä. Kalat piti saada, ei ennen lähdetty kotiin, eli kun saatiin hailiet, saatiin jouluksi värskit. Se oli ennen joulua just. Eikä kukaan vilustu. Ei, se kun mä nuoren, mitä olekaan vielä. Sitten oli vielä kerrankin sillä viisiin, että kun minä olin nuortyttö, niin minä olin ihan nuortyttö, siinä 14, 15, 16-vuotias, kun minä muistan, kun meitä oli 4 siskoa, mutta sitten mä just nuorempa sisko, kun ei ollut vielä silloin moottoria ja kun oltiin tuolla, piti soutaa ja hänellä oli pitkällä matkalla, oli ne verkot ja sitten toiset aina uottelivat, että milloin tulisi semmoinen, että vähänkin tuulihenkeä, että se seili vetäisi. Mutta sitten mä mun siskoin, niin hän oli semmoista niin kuin pikkuvauvaa varttumassa ja hän tunsi, että nyt hänen pitäisi päästä kotiin ja ei hän viitsinyt toisillakaan sanoa, että pitäisi päästä kotiin. Ja hän yksinään vaan sousi, kun hänellä oli semmoinen, että hän tunsi, että hänen aikaan on tullut. Ja minä sitten olin semmoinen nuori tyttö, niin minulle jäi se niin mieleen, vaikka hääkään minusta ei joku 3 vuotta vanhempa se sisko, mutta kumminkin, että minä kun olin jo niin nuori, niin se mulle jäi sitten niinku mieleen, että onko tämä leiväpyytö näin kurjaa. Ja sitten hän kesti siinä, kun se otti niin kovasti se kalastus päälle, että se otti niin, että hän oli 3 vuorokautta ennen kuin hän sai sen vauvan. Kun oli tämä koko Suomessa se pirttuaika. Joo. Silloin oli seiskarisraha ja silloin oli seiskarismoottori. Silloin kalasti vaan vanhat ukot. Nuoret miehet oli kaikki. Siinä touhussa? Siinä touhussa. Jäikö ne kiinni milloinkaan? Jäi. Mitäs sit? No sit joutui linnaan viikoksi. Ai viikoksi? Viikoksi tai kuukaudeksi. Se riippui siitä, kuinka paljon sakotettiin. Ja taas homma jatkuu? Taas jatkuu. Meidän isäjä oli. Sitten oli niin paljon rahaa, että sitten osti sen naapurin talon ja siihen aikaan oli sitten taas. Mutta sitten kun se loppui, niin sitten tuli taas kalastus. Sillä ei seiskarissa murjotella. Ei saarelaiset eikä kesävieraat. Ja siihen, että täällä ei nyrpeäilmeistä kesävierasta tapaa, ovat saarelaiset vikapäitä. Vai onko kukaan seiskarissa vieraillut suvittaja joutunut kosketuksiin töykeäkäytöksisen saarelaisen kanssa?
Onko kukaan saanut tiedusteluihinsa epäkohteliaita vastauksia? Tuskinpa. Taikka jos on, niin olemme vakuutettuja siitä, että suvittaja on joutunut kosketuksiin jonkun ei-seiskarilaisen kanssa. Seiskarin aurinko paistaa niin kuumasti, luonto siellä on niin leppoisaa, männyntuoksuinen ilma niin kevyttä hengittää, ja kansa siellä niin tervettä ja sitkeää, että seiskarilaisesta ei ole voinut kehittyä muuta kuin päivänpaisteinen ja hyvä ihminen. Tähän kokemukseen olemme tulleet, ja samanlaiseen kokemukseen myöskin monet muut, joiden kanssa tästä asiasta oli puhetta. Ja siksi seiskarissa suvittajienkin kasvot ovat aina yhtä aurinkoiset ja hyvän tahtoiset kuin saarelaistenkin. Toisin ei suorastaan voisikaan olla, sillä esimerkkihän tarttuu, sanotaan. Jäin hurmioissani katselemaan rannatonta, leppoisaa, ystävällisesti hymyävää merta, jossa vain maininki piti verkkaista keinuntansa. Takanani ja sivuillani levittäytyi Sahara, loivasti kohoten länteenpäin. Tällaiset rajattomat rannattomat lakeudet ovat aina olleet haaveitani. Niitä katsellessa sielu avartuu ja sydän paisuu. Kauniit ovat sisämaan vedet saarineen ja salmineen, mutta niissä on sittenkin jotakin pientä ahdistavaa. Ranta on niin loivaa, että saa hyvinkin 100 metriä kahlata vedessä, ennen kuin viitsii heittäytyä vaakasuoraan asentoon. Mutta nautinnolla siinä astelee, sillä pohja on aivan kivetöntä, hienoa hiekkaa, joka ei kuitenkaan vaivu jalan alla. Siellä pulikoidessani loin katseita sekä pohjaan että etelään, vaan muita uimareita ei silmäni keksinyt. Ne, jotka meren kuohujen keskellä kasvavat, ne rakastavat merta. Meren henki täyttää heidän koko olemuksensa, ja merelle heidän mielensä palaa jo pikkupojasta asti. Mutta eivätpä pojat aikansa tuhlaa odotellessaan vuosien karttumista, kas näin, he jo pieninä piimäpartoina elämäntehtävänsä valmistautuvat. Laivat rakennetaan, tyypit tunnetaan, purjeet tiedetään. Sisämaan pojat, tehkääpäs te tuollaisia. Mutta nuoret pojat, ne oli niin innokkaita lähtemään. Minäkin muistan, kun ensimmäisellä reisulla minä olin saunaan menossa, semmoinen kansakoulu vielä kävi. Menin saunaan ja isä tuli jäljestä saunaan ja sanoi, Esulasipi tuli sanoa pyytämään, että lähet siellä hänellä 9 reisuksi sinne laivaan, että hänen täytyy mennä käräjistä. Voi sitä riemu. Minä otin vettä vattia, roippasin päähän ja minä olikin valmis, vaikka vasta oli saunaa mennyt. Isä sanoi, että no ei niin kiire nyt ole vielä, että pese vaan itsesi, missä kyllä minä olen puhas. Sanoi, no ei se vielä se laivakaan lähe, että se meni tulli passi hakemaan se kapteeni. Ja minä olin ensimmäinen jo siinä rannassa menemässä, että nyt sitä päässä ja siitä se alkoi sitten se. Muistatko sitä, kun käytiin ennen kiviä lastaamassa? Kun siellä oli, vaikka se oli raskas työtä, mutta kun siellä oli niin hauska, kun siellä kaikki meidän reitalit olivat siellä. No, miksi minä muistan? Minähän olin semmoinen pikkupoika vielä 13-vuotias, kun minä läksin jo niihin kaljaa siis seilaamaan, kokkipojaksi meni ja heti siellä sai sitten alkaa sen kivenlastauksen, kun siellä oli 10 ja 12kin naista otettiin aina kotonta mukaan, kun lähdettiin hakemaan kiviä täältä Suomen rannikolta. Ja naiset kuljetti veneelle niitä kiviä sinne laivan täkille heitti ja kokkipoika ja kapteeni sitten siinä täkillä viskasivat kaikki ne kivet sinne laivan ruumaan. Et se oli kovaa työtä. Aamulla aloitettiin jo aikaisin 3 aikana kesällä herättiin kaikki töihin ja illalla tehtiin työtä niin pitkään kuin näkyi vaan, että kun pimeä tuli väliin, niin sitten vasta lopetettiin se työ. Kyllä minä muistan, ne ajat on kovasti mielessä, kun ne oli semmoisia raskaita aikoja. Niin, en minä kerinnyt kyllä käydä kuin 2 kesällä lastaamassa, mutta viimeisellä kesällä, kun minä olin lastaamassa, niin minä kerkisin 25 laivaa olla lastaamassa, kun ne ottivat sieltä suoraan
laivat ottivat toisista laivoista aina lastaajat, ettei huolunut saaresta mennä ottamaan, kun saaressa oli huono satama, niin ne tulivat sieltä mereltä, laskivat pois lastaajat ja itse läksyivät sitten Pietariin, mutta toiset kävivät ottamassa laivoista jo sieltä lastaupaikoilta ja sillä tavalla miekin kävi 25 laivaa lastaamassa. Sormenpäät, ne olivat ihan verillä monta kertaa. Mitäs varten muuten te kiviä vietiin sitten sinne Pietariin? No sinne uppos vaikka mitä, kun se Pietarin kaupunki oli rakennettu semmoisen suon päälle, sen Nevajoen semmoiseen suistoon siihen. Niin se oli niin pehmeää maata ja vetelää sellaista, että kaupunki aina laajennettiin ja täytyi sieltä merestä päin ottaa sitä aluetta lisää. Ne teki puista hirsistä ensin semmoiset kastit ja sitten aina ne täytettiin kiville. Ja jostain sitten taas jotakin roijua vetettiin sinne ja sillä tavalla se aina sitten leveni se kaupunki. Ja katut tehtiin kaikki kivistä, katukiviä ja sinne meni paljon. Se oli semmoinen pehmeä maan päällä kun oli, niin se oli semmoinen laaja se kaupungin pinta-ala. Näitä oli ne rannikkoseilurit täällä Suomessa, niin niitä oli satoja. Ei siinä ollutkaan vaan ne ulkosaarelaiset, mutta niitä oli niin paljon, että kun sattui semmoinen myrsky olemaan pidempään, että ne laivat kertyi kaikki yksiin paikkoihin ja tuuli kun kääntyi, niin ne läks kun tiirat kaikki siinä yhtä aikaa, että rapisi vaan purjet toinen toisiaan. Että sitten oli niin paljon, että oli katsomista, ettei purjehtunut toisen päälle. Niitä oli paljon. Eihän nyt sellaisia seililaivoja ollutkaan, ettei ne olisi nurin mennyt, kun kova tuulenpuuska sattui tulemaan. Niitähän kaatui yhtä mittaa. Esuli Tehvanan kaljaasikki kaatus Kronstadin sunnille. Meni kummoon, niin nyt köli oli päällimmäisenä. Mutta se kun oli siinä sunnilla, niin siinä oli hinaajia ja siinä oli toisia laivoja, niin kaljaassia ankkurit semmoisessa ahtaassa satamassa. Niin ne tuli heti sinne ja korjasivat sieltä ne miehet pois. Ja niitähän tapahtui, kun tuossa oli koivistolaisia Pasojan Mattin kaljaassi, kun meni kummoon, niitä oli kolme veljestä. Se oli täällä Seivästön ulkopuolella ja se meni niin kummoon, että yksi veljes sattui, tämä Aleksi, ja tunsin ne veljekset kaiken. Se Aleksi, sikäli kun laiva kaatui, niin hän puortiin myöt juoksi ja pääsi sinne pohjan päälle. Ja se meni niin, että pohja tuli ylös. Mutta se Matti ja tuo Alfredti, kahden veljen, ne joutuivat vesvarraan. Yksi piteli sieltä keulatievistä kiinni ja toinen oli siellä peräpuolella, piteli siellä kiinni. Mutta eihän ne kuinka kauan kestäneet, kun ne kaksi veljeä painuvat pois sieltä ja kolmas velje sieltä pohjapäällä katsoi. Että sinne meni ne veljet ja hukkuvat. Kaksi veljeä. Vanhemmat veljet hukkui ja se nuorempa velje jäi, että kyllä tällä tavalla kävi niin monta kertaa. Kävi he tuossa Haminan eellä, kun meni Kukkomatin kaljaasi kummoon, ne olivat, silloin oli se Kukkomatti oli vaimos kanssa ja sitten heillä oli kolmas, oli semmoinen nuori mies. Mutta se nainen oli siellä kajutas. Ja se kun kaatui nurin, niin se jäikin nainen jäi sinne kajuttaa mutta siellä oli niin paljon ilmaa siellä kajutassa, että ei se tukehtunut sinne. Ja ne miehet jäivät sinne pohjan päälle. Ja miehet kun koputti, että saivat selvän, että nainen on elos, nainen vastasi siellä ja naputti ja. Mutta nainen oli semmoinen armokas, se otti kaikki sieltä rahat, mitä nyt oli ja semmoinen arvokasta pelastettavaa, niin se laitteli jonnekin poveen ja sieltä kaikin ovesta ulos ja sukelsi sieltä ylös ja pääsi sinne pohjan päälle. Tällaisia tapauksia siellä sattui, siellä kaljaasin joukossa purjehtiessa. Vyöri otettiin kumpakin aidat kätteen. No me kun tullaan siihen kuohuviin, niin silloin tulee korkea kuohuva laina. Se on niin kuin savu, tai niin kuin saippuaa kuohaa ja se tuli niin paljon, että se sammutti sen koneen. Mutta se ei kerinyt heittää, kun se oli niin kaptea se matala, se ei kerinyt heittää meidän paattiin sivulaan. Ja se meni ylitte siitä. Ja kun me päästiin ylitte siitä, niin kone oli sammunut, mutta siellä matalalla puolella tai toisella puolella siellä oli sitten tyyni ilma, niin ajettiin vesi jälleen pois ja pistiin kone käymään ja tultiin rauhallisesti kotiin. Mutta sitä ennen oli mennyt siinä yksi meidän naapurin moottorin vesilasti ja toinen hinasi sitten sen pois siitä kuohuvista.
Mutta ei silläkään sen enempää mitään vahinkoa sattunut siitä. Et se oli, jos verrataan sitä kalastus, silakkakalastus näihin kalastuksiin, niin kyllä se oli ihan tämä puolen niin huvia sitä verrattuna siellä, kun Aavolan merellä oltiin. Kyllä se niin kurjaa oli, kun se oli kamalan kova myrsky ja sitten kun jouduttiin Kukkorin ja Seiskarin väliin, kun meillä meni potkuri pois moottorista ja sitten jouduttiin, kun se oli vielä jää kaikki siellä täällä, mikä ranta tämä nyt on, se oikein se kylän ranta, niin kyllä se niin kurjaa oli, kun niin kovin pelotti, kun se kova tuuli oli ja sitten jouduttiin sinne, kun potkuri meni pois moottorista ja jouduttiin ajelehtimaan, mutta sitten me Airojen kanssa päästiin sinne jäijän väliin ja sitten me käveltiin Majakkarantaan ja minä sanoin, että kun mies meni merelle, niin silloin naisen piti olla pitkin rantaa juoksentelemassa. Pääseekö miehet kotiin vai ei? Minunkin isällä oli semmoinen iso kaljasi, kun 6 miestä oli laivan miehistöä ja ne lastasi sieltä Riiasta kipsilastin siihen laivaan ja läksivät sitten viemään sitä Pietariin ja pääsivät tuohon Tallinnan kohdalle siinä ulkopuolella Tallinnan ja tuli yhtäkkiä pohjoisesta niin kova myrsky, että repi kaikki joka seilin pois laivasta, ettei jäänyt yhtään seilin riekaletta ehjäksi. Muuta kuin sitten myötästä täytyi panna menemään sinne Viron rannikolle päin ja sattui niin onneksi, että se oli Tallinna siinä kohdalla ja yrittivät sen laivan kanssa mennä sinne Tallinnan satamaan sisään mutta kun ei ollut yhtään purjeita, kyllä se myötästä meni niin kauan, kun olisi pitänyt kiertää sivutuuleen. Ei se mennytkään sinne satamaan sisään. Se painui siihen sataman ulkopuolelle ja siihen aallonmurtajaan ja alkoi hakkaamaan kovassa myrskys siihen. Ja miehet hyppi sieltä mastosta sinne aallonmurtajan päälle ja laiva painui siihen pohjaan. Ja siihen loppui sitten sen laivan purjehtus. Ja miehet sai sieltä tulla ympäri Pietariin ja jostain sieltä sitten tulivat kotiin. Lähdettiin sateisen sään vallitessa taivaltamaan Majakalle, saaren pohjoiskärkeen, jossa Ulapalla aluksemme meitä odotti. Taaskin oli koko saaren väki saattamassa, lapsikuoro lauloi liikuttavan herttaisesti rannalla hyvästi jätöksi. Kun pohjoistuulen nostamien vaahtopäiden halki ajettiin moottorilla ulkona keinuvalle laivalle, ajattelin, miten helposti koneen lakkoillessa voisi painua rantakallioille tai ehkä joutua vieraan vallan alueelle. Kun mainitsin tästä miehistölle, sain vastauksen, että he ovat sellaisia pesialisteja, ettei moista vauriota voi tapahtua. Mutta vaaroja täynnä on saarelaisen elämä, ja monikin löytää leponsa aaltojen kylmässä syleilyssä. Käynti Seiskarissa jätti mitä kauneimman muiston. Se oli siihen aikaan, oli hyvä kyllä saaressa olla, kun oli ne nuottapyydät vielä ja seilauvajat. Ei sen parempaa silloin missään ollut kuin siellä. Siellä ei tarvinnut kenenkään erikoiskomennolla olla, eikä tanssi pillin mukaan. Siellä sai tehdä jokainen niin kuin vähän itse tahtoa. Joo. Ei siellä huolinut toista passata. Niin. Lokakuun 11. päivän aamuhämärässä, kello 5, meri on usvainen ja aivan tyyni, kun Suursaari lähtee Seiskarin rannasta, ihmisiä ja tavaroita täynnä oleva proomu perässään kohti Kotkaa ja Tuntematonta. Osa uskollisista hyljekoirista on tullut laiturille. Sieltä ne katsovat hiljaa vikisten ja uikuttaen laivan katoamista, aavistaen pahinta, mutta tietämättä kuitenkaan, etteivät enää koskaan näkisi isäntiään ja emäntiään. Seiskarilaisten evakkotaival on alkanut, ja pian perässä seuraisi koko mantereen puolen karjalaisväestö. Vaikka on jo hämärää, silmiin hyvin hämöttää tuo kaukoranta Itäsaariston.
katsoo kauas kadonneisiin saariin, kuin kurkoittain yli aallokon. Ja hän elää siksi vaan, että vielä uudestaan sais kerran kiertää Itäsaariston.